Hei, tänään etsitään herkkutatteja ja löydetään. Ja mä näytän teille maaston, minkälaisesta te löydätte kaikista parhaiten männyn herkkutatteja. Eli tämmönen hyvin kuiva kangasmetsä, hiekkapohjainen, jossa on jäkällä peitepohja ja puolukkaa itse asiassa. Pikkusen tässä, mä en tiedä näettekö, mutta pikkusen nousee, tässä on tällaista maastoeroa, niin herkkutatti viihtyy kaikista parhaiten tämmöisessä. Ja katsotaanpa, täällä piilottelee yksi pikkunen herkkutatti tuossa mun edessä, niin mäpä näytän sen teille. Poimitaan se yhdessä siellä. Täällä näkyy pieni herkkutatti piilottelee täällä. Sitä on pikkusen ehkä orava käynyt maistelemassa. Ja katsotaanpa, että minkälainen sieni siellä on. Tää on ihan ykkösluokan herkkutatti ja katsotaanpa, kurkataan, että onko se ihan muuten korkkaamaton. Ihan pieni etana siellä on ja nakertaa sitä jo. Ja nyt ennen kuin me etanais hätistetään, niin me kurkataan, että jääkö tää sieni metsään vai tuleeko se mukaan. Eli onko patoja vai eikö ole. Kurkataanpas, mitä tämä sieni, miltä tää näyttää. Otetaan täältä kuorastaan pohjaa vähän pois ja katsotaan tää aivan korkkaamaton, puhas pieni herkkutatti. Eli tää lähtee meidän mukaan, tai mun mukaan. Ja etana jää nyt metsään tänne sitten ja pannaan se tonne, pelastetaan se tonne. Se pikkusen jää sitten tattia vielä jäljelle. Mutta tämmönen ihana pieni herkkutatti. Lähdetään settiin lisää. Yleensä ajatellaan, että sienet kasvaa vanhemmissa metsissä ja niin kasvaakin, mutta sitten meillä on täällä myös tämmönen nuori metsä, joka on tommonen ehkä 3 metriä korkeata tää puusto täällä ja täällä kasvaa hienosti myös sammaleen seassa sitten herkkutatteja. Kurkataan, minkälaisia nämä on. Toi pienin noista on ainakin hyvä ja kiinteän tuntunen oli, mutta katsotaan miltä se näyttää sitten kun avataan. No niin, mä en tiedä, toivottavasti te näette nyt tämän. Eli tässä on pieni rinne. Meillä täällä Oulun seudulla eteläpuolella ei hirveästi ole tätä maan vaihtelua tai korkeuseroja. Mutta tämmöiset pienetkin korkeuserot riittää. Herkkutatti on hirveän taitava piiloutumaan pienenä. Eli ne pienimmät ja herkullisimmat tatit on tosi... voi sanoa, että kannattaa kävellä rauhallisesti ja hitaasti sienimetsällä, että ne löytyy. Piiloutumisen mestari muun muassa. Tässä meillä on herkkutatti edessäpäin. Nyt mä en äsken edes huomannut, kun mä kävelin. Mutta nyt kun mä rupesin kuvaamaan ihan rauhassa, niin täältä löytyykin nyt sitten ihana pieni kiinteä herkkutatti. Ja ihan täydellinen. Täällä on tämmönen hiekkainen maaperä ja niin kuin huomaatte, että täällä on semmonen nyt paksu jalka. Aika iso sieni sieltä sitten kuitenkin löytyy. Mites laitetaan niin, että näkyy minkä kokoinen se on. Ihan hyvän kokoinen sieni piilotteli tuolla sammalajalla. Ja sitten kun te löydätte yhden sienen piilottelemasta, niin sitten kannattaa alkaa katsomaan. Sitten löytyy varmasti myös muitakin. Nyt sitten semmoinen hyvä vinkki, mistä te erotatte oikeastaan saman tien, mutta että kannattaako sientä lähteä poimia. Se, että kokeilette sitä sormella, jos on kiinteä, niin se todennäköisesti on kohtuullisen syömätön vielä. Niin. Sieltä löytyy herkkutatteja. Ja etana. Mites me saataisiin näkyvään ne kaikki tatit täältä nyt sitten, että
ne piilottelee hienosti siellä sammallen, ei jäkälän seassa. Ja kun näkee yhden tatin, niin eikö silloin kannattaa pysähtyä ja on todennäköistä, että siinä ympärillä on useampikin. Siellä on. Yhteen kasvaneet. Oliko madonsyömiä? Sielläpä olikin madonsyömiä. Näin, joo. Ne me jätetään sitten mettään oravien syötäviksi, ne sienet matoineen. Ja täällä oli itse asiassa vielä ovelasti piilotteleva pikku tatti tuolla tienposkessa. Nämä on monesti tällainen hyvin piiloutuvia täältä löytyy. Et vähän kurkistaa, sielläkin on. Et kun näkee, jos vaan näkee yhden ruskean laki jossakin, niin silloin kannattaa kyllä sit pysähtyä ja tutkia vähän tarkemmin sitä ympäristöä. Et todennäköisesti sieltä löytyy useampi muukin sitten. Tää on täällä aika hiekan peitossa sitten. Sammalle ja hiekan peitossa. Pieni ihana tatti. Nämä on vaan nämä tatit nimenomaan, jotka kasvaa täällä oikein hiekkaisella maaperällä, niin sitten enimmät hiekat jättää tänne mettään ja sitten vähän kuivahtaa vielä tuossa putsatessa, niin saa hiekat pois sitten, ettei narsku hampaisi. Sitten jatketaan täältä sienien etsimistä. Täältä löytyy taas ihana pieni herkkutatti. Ja nyt mä vaan kuvaan täällä, niin saa Vesa poimia sienet. Vesa opetti mut löytämään herkkutatit. Montako vuotta siitä on? 2012. Aloitettiinko yhdessä sieniharrastus. Ja sä oot harrastanut vuodesta 1984 varmaan. Joo, nuoresta pojasta lähtien. Siinä on kans hyvin piiloutuva pieni sieni. Ihana pieniä nättejä. Nyt mä vaan niin kuin huomaatte, tämmönen hyvin ohuesti tuo kannan kuoriminen sitten siinä. Katsotaanpa löytyykö vielä lisää täältä tatteja. Me ollaan jo kertaalleen itse asiassa tätä mettää vähän käyty läpikin. Eikö olla? Mä kävelin tuolla. Kävelikö sä tästä? Ja silti täällä piilottelee aina vain tatteja. Nyt tänään me ollaan löydettykin aika hyvä sato. Nyt. Tällä hetkellä herkkutatti nousee hurjaa vauhtia. Joo. Eli nyt kannattaa kyllä joka päivä käydä tarkistamassa sienipaikat. Niin kuin tuollakin näkyy yksi. Eli me käveltiin siitä jo ohi. Sitten myös on tatteja, jotka on sieniriesasia, tai sienissä voi olla sieniriesa. Niin ne on tietenkin sitten semmosia, mitkä joutuu jättämään tänne mettään. Mutta onneksi paljon enemmän on näitä hyviä tatteja sitten kuitenkin poimia mukaan. Mites Vesa, sitten kun alkaa herkkutatti-aika, niin mitä sä sanot, kuinka usein kannattaa käydä metässä etsimässä niillä tutuilla herkkutattipaikoilla sieniä? Eli silloin kun sesonkin alkaa, eli herkkutatit alkaa nousemaan, niin kannattaa lähes päivittäin käydä, jos on vaan mahdollista. Joo. Tai parin päivän välein. Joo. Herkkutatti nousee tosi nopeasti. Ja myöskin erilaiset tuholaiset, eli madot ja sienihyppyset tuhoaa niitä sitten hyvin nopeasti näin lämpimällä säällä. Ja sitten oravatkin herkuttelee niillä vielä. Oravat myös. Niin. Herkkutatit ja muutkin sienet on myös eläinten herkkuja. Eli oravat, etänät, monet muut. Monet myös esimerkiksi porot Lapissa syö sieniä. Eli ne kyllä kelpaa monelle
monelle eläväiselle. Niin, että saa vähän kilpaa sitten eläinten kanssa. Juosta sienimettällä, ei vain ihmisten kanssa, vaan myös eläintenkin kanssa. Joo. Tällä alueella nyt ei poroja ole ja hirviäkin aika vähän. Joo. Ja myöskin kauriita aika vähän, mutta ne nyt ei sieniä sillä tavalla ehdi syömään. Joo. Mutta mahdollisimman usein kannattaa käydä sienipaikat tarkistamassa. Joo, niinpä. Joo. Näin sateisella lämpimällä säällä. Niin. Sä kävit täällä eilen kulkemassa. Ja toit muutaman korillisen jo tämmöisen korillisen kotia eilen sieniä ja ne on putsattu ja laitettu. Ja nyt me ollaan saatu ehkä 4-5 koria. Joo. Eli tällä samalla alueella kävin eilen illalla poimimassa sen pari korillista. Mutta niin kuin näkyy, niin kaikkia ei pysty löytämään. Ja sitten näin hyvällä säällä ja sesonkin aikaan sienet nousee tosi nopeasti. Eli vuorokaudessa ehtii nousta uusia sieniä sille samalle polulle, mistä olet edellispäivänä kävellyt. No niin. Eli jatketaan matkaa ja katsotaan, löydetäänkö me vielä. Nyt sitten me ollaan täällä jo itse asiassa kuljettu kertalleen. Mutta tiedättekö, että vaikka me ollaan kuljettu tästä juurikin, niin täältä siltikin löytyy pieniä sieviä sieniä. Ja huomaatteko, ne on ulkoa, jos ajatellaan, että tämä on käden koko, niin tämä on aika iso kuitenkin. Ja tässä nähdään sitten herkkutatin ominaisuus, eli herkkutatin pillistä kellastuu, kun se pikkusen vanhenee. Mutta monesti vaikka se olisi kellastunut tuo pillistä, niin sieni on vielä ihan hyvä. Eli niin kuin täältäkin nähdään, niin varressa ei ole matoja, mutta täällä lakissa on osittain matoja. Joo. Matoiset kohdat voi leikata pois ja käyttää sitten sen osan sienestä, mikä on madotonta. Ja herkkutatti on kyllä niin herkullinen, että sitten löytää niitä, että just näin, että me poimitaan kyllä aina hyvinkin kaikki talteen, mitä me löydetään ja me sitten kuivataan ja talven mittaan niitä syödään. Joo. Ja silloin kun herkkutatti on tosi nuori, niin sen pilliste on valkea ja hyvin kiinteä. Pikkusen näkyy keltaista tuossa pillistössä. Eli herkkutatti on hyvin helppo tunnistaa. Joo, ja sitä voi jopa maistaa. Joo, ainoa sieni, mihin sen voi sekoittaa, on sappitatti. Joo. Mutta sappitatilla taas on punertavat keltat. Joo. Se on paljon veltompi. Joo, ja sitten se voi maistaa. Sappitatti on katkeramakuinen ja herkkutattia voi ihan syödä. Voi syödä ihan raakana täällä metsässä. Eli herkkutattia ei tarvitse välttämättä edes kypsentää. Se on ihan syötävä. Semmosena välipalana. Oikein herkullinen. Ja silloin ihanat tommoset kiinteät nuoret on tosi herkullisia. Otetaanko ne hiekkaset siitä mukaan, mutta pitää vaan harjata. Joo. Se toinen on ihan ehyt. Mutta ootko sitä mieltä, että tuo toinen jää tänne vielä? Joo. No niin. Leikataan hiekkaset tuohon pois ja kopistellaan vähän. Kosteessa sammaleessa se on hyvä pyyhkiä vähän puhtaammaksi hiekasta. No, eivät sitten muita sieniä siellä hiekota ja rusahtele hampaissa. No niin. Nyt sitten me jatketaan matkaa kotia kohti. Mulla on töihin meno vielä ja onko sullakin tänään töihin meno? Molemmilla on vielä töihin meno tälle päivään, joten tällä kertaa lopetellaan sienestys näin keskellä päivää. Mutta ja ehditään vielä ehkä putsata ennen töihin. Pikkusen aikaa. Niin. Joo. Mutta tää on kyllä semmoinen, että tää vie mennessä. Tämä kyllä houkuttaa. Niin, koukuttaa. Ja koukuttaa. Ja tällaisella kauniilla syyssäällä, tällä vielä kesäistä, vajaa parikymmentä astetta lämmintä, niin tää on tosi mukava liikkua. Täällä on kyllä ihan huippua. Täältä ei malttas lähteä pois, mutta nyt on ihan pakko. Niin. Että ehditään töihin. Kyllä. Mutta seuraavana päivänä uudelleen. Kyllä. Hyvä. Nähdään taas.